Moi! Moi! Ja tervetuloa tämmöiseen vähän erilaisempaan videoon, mikä nyt täältä tulee meiltä. Eli meillä oli tarkoituksena Miffelin kanssa tuossa aamupäivällä, kun oli niin hieno keli. Tämä on vieläkin. Niin vieläkin on hieno keli, mutta lähtee tekemään Pokemon Go-videoa. Aha, nala kyllästyy heti alkuun. Pokemon Go-videoa, mutta sitten mun puhelimesta loppui akku, kun mä en muistanut sitä aamulla laittaa lataukseen. Hei aamulla kuin yöllä siis. Niin ei nyt sitten saatukaan sitä Pokemoni-osuutta tähän. Että tää on vähän niinku tämmönen V-logi. Et mennään nyt toi reitti kuitenkin kävellään ja puhutaan jotain tähän kameraan, mitä tulee. Eli tää on vähän niinku semmonen V-logi. Ensimmäinen V-logi, niin katsotaan miten tää tässä menee sitten. Mitä kerrottavaa tuossa keksitään. Mut joo, ei siinä ihmeitä, niin lähdetään vaan eteenpäin kävelemään ja katsotaan mitä toi maasto tuo tullessaan. Mut joo, tosiaan nyt tästä tuli tämmönen vähän V-logimainen, eli tää muuttui toi samalla otsikkokin, eli ei oo enää Pokemon Go, vaan ihan tavallaan ensimmäinen tämmönen V-logimeininki, mitä täällä sitten kuvataan Miffelin kanssa. Kun on tosiaan näin nätti keli täällä ulkona, niin pakkohan täältä nyt on vähän jotain videoa ottaa, ettei ne aina oo sisältä kaikki. Mut joo, vähän sen ehkä kerrataan mitä on tapahtunut, mitä tulee tapahtumaan. Elikkä 7 Days to Die-video, niin niitä siihen on tulossa vissiin nyt maaliskuun lopussa, kohan se oli. Niin pitäisi tulla toi Alpha 16-versio uusi, elikkä silloin sitten kaikki nollaantuu ja aloitetaan se uudestaan. Ja kyllä me varmaan, kun me striimissä ollaan tehtykin sitä, että me päästään siihen päivään 19, niin sitten jatketaan niitä YouTube-videon tekemisiä kuitenkin siitäkin. Ja Forestia on tulossa lisää. Ja sit me ollaan vähän mietitty tossa, että pitäisikö meidän Miffelin kanssa kokeilla tuota arkkipeliä. Se voisi olla ihan mielenkiintoinen kans. Ja muitakin, jos on peliehdotuksia, mitä te haluatte, että me pelailtais, niin pistäkää ihmeessä tonne alas viestiä, niin katsotaan mitä sit pystytään. Et kauhean kalliita pelejä, kun ne pitää aina kaksi kertaa ostaa, niin ei pystytä. Et toihan olisi toi Konaninkin se uusi, mikä tuli, niin se olisi kans ihan mielenkiintoinen kokeilla, mutta kun se maksaa melkein 30, niin se on vähän liian kallis. Et sitä ei oikein viitti. Ja mitäs, onks Miffelillä jotain mielessä? Mitä sä haluat kertoa meidän katsojille? Jaa, niin. Koskas me niitä vaellusvideoita ja muita? Niin, vaelluksiakin niitä rupee tossa sitten ehkä tulemaan, jos on tämmösiä hyviä kelejä. Nyt meni taas puut tonne aurinkopuitten taakse, valotus menee, mutta ei aina tässä häiritä. Vaelluksia on varmaan tulossa tossa sitten, kun nämä kelit alkaa olla vähän tämmösiä parempia, että aurinko paistaa, niin mennään varmaan tuohon Hyvinkäälle, mikä on lähellä. Niin siihen siellä käydään, siellä on muutamiakin, Miffeli on kattonut noita eri paikkoja, niin käydään niitä katsomassa siellä. Tai niin, toivotaan muuten, että tämä ääni kuuluu kunnolla. Mä en tiedä yhtään miten tää kuuluu tähän, kun tää on. Mä ainakin on jalustalla, ettei pitäisi olla käsi miki eessä. Mut niin, Hyvinkäällä niitä eri paikkoja, niin siellä pitäisi lähteä. Ja sitten mahdollisesti on tulossa tossa viikonloppuna, jos kaikki menee ok, niin täällä on lähellä semmonen jäärata autoille, missä pystyy ajamaan. Niin siellä todennäköisesti käydään, niin sieltäkin jonkunnäköistä videota varmaan sitten otetaan. En tiedä minkälaista, katsotaan kun Miffeli ajaa penkkaa, tai sitten minä ajaa. Mutta sieltä se voi olla ihan mielenkiintoista. Ja mitähän muuta? Muutakin nyt yritetään, että... Jopas se Remulla on meno päällä siellä. Se haluu grillaa. Joo, niin yritetään tossa, että saatais näitä ulkokuviakin. Me nyt ei varmaan ihan kauheasti näitä V-logi-juttuja ainakaan viikoittain ruveta tekemään, koska ei meillä nyt niin kauheasti ole sitä sanottavaa. Q&A:ta voi eli kysyä ja vastaa. Niitä videoita voidaan tehdä ulkona, jos vaan saadaan tarpeeksi kysymyksiä. Eli niitäkin voi vaikka laittaa tänne kommentteihin alapuolelle, mitä te haluatte kysyä meiltä. Niin jos niitä tulee tarpeeksi, niin sitten Miffelin kanssa tehdään semmoinen vastausvideo täältä ulkoa. Kun kesällä oli silloin sitä puhetta ja olikin siinä yhdessä vaellusvideon yhteydessä, mutta siihen ei oikeasti kauheasti tullut niitä kysymyksiä eikä mitään, niin kokeillaan nyt uudestaan, että tulisiko sitten. Se on, kun tilaajia ei niin kauheasti vielä ole, niin se on ymmärrettävää, että sieltä ei kauheasti niitä tuu, mutta
kokeillaan, jos teillä on kysymyksiä, niin kokeillaan saada semmoinen 10 rypäs. Se on ehkä järkeä sitten lähteä tekemään, koska jos se on vähemmän, niin sitten se on taas niin nopea, että siinä ei oikein mitään järkeä tehdä. Mutta joo. En mä tiedä, siinä on äkkiseltä, mitä nyt tässä tuli mieleen. No niin, jatketaan sitten vaan taas eteenpäin. Elikkä tuli tommonen tossa mieleen, että kun meillä aikaisemminkin oli puhetta, että meidän piti sadan tilaajan spesiaalina tehdä toi gaming setupi, mut sit kun tuli noin kaikki synttärit ja muut, niin me ei oo sitä kerätty tekemään, niin kokeillaan, kun siellä on kuitenkin jo mennyt aika hyvin yli 100 tilaajaa rikki, niin jos tulisi toi 200 tilaajaa tässä kohtapuoli rikki, niin tehtäis sitten ihan kokonaan room setupi, eli kämppävideo sekä sitten siinä samalla gaming setupi. Eli näytetään vähän, että missä me niitä videoita tehdään. Et jos saa se 200 nyt tässä rikki, niin se olisi ihan jees. Siitä on suunta vaan sitten ylöspäin. Ja tosiaan saatte sen videon sitten. Ja mä en tiedä, keretäänkö tänään, kerkeeks mä editoimaan, että tää tulisi pihalle varmaan ehkä 4-5 aikaa päivällä. Niin tänään on luvassa sitten striimiä Twitchin puolella. Niin varmaan tossa joskus taas 7-8 välillä aikaa. Muuten toi aurinko ei liikaa tee meistä ihan tummia. Niin on tulossa striimiä sitten, mä en tiedä vielä mitä me siinä pelataan. Hei, ja niin siitä tuli sitten noista jutuista mieleen noi pelitoiveet ja muuta. Niin me ajateltiin toi Minecrafti, kun me ei olla nyt sitä uusinta päivitystä pelattu, eli etitty sitä uutta taloa, mikä sinne on tullut. Ja sitten niitä uusia juttuja. Niin miten te haluatte, että mennäänkö me ihan normaali Minecraftilla, eli se ihan ilman mitään, vai tehdäänkö me joku kartta sinne, niitä mitä on valmis mappeja, missä on tavallaan juoni. Eli vähän niinku se skyblokki, ja sekin valitettavasti jäi tosiaan kesken, mut siinä ei ihan kauheasti ollut, tai niitä isompia tehtäviähän siinä oli vielä. Et suuri osa ainakin saatiin niistä tehtyä, mut se meni sitten kans siinä, kun se oli paikallinen ja asennettiin Windowsi uudestaan, niin se tuhoutui, niin sitä nyt ei voi jatkaa, mut siihen tuli nyt sekin. Mun piti aikaisemmin pistää sit viestiä, mutta se tosiaan sarja Skyblocki, niin se valitettavasti päättyy siihen. Katsotaan, että jos tehdään joskus myöhemmin uudestaan. Nala! Älä skarkaa! Nala! Tänne! Niin siitä. Mut sitä tosiaan, että tehdäänkö se sitten ihan normaalina, että lähdetään vaan pelailemaan, vai tehdäänkö semmonen niinku, mitä niitä on, Iceland ja eri nimellä. Pitää vähän katsoa niitä. Mut jos teillä on ehdotuksia ja että se toimii sillä uusimmalla Minecraftilla, niin laittakaa ihmeessä tonne alas kommentteihin, niin me katsotaan Miffelin kanssa. Tule. Miffelin kanssa sitten, että saadaanko me se tehtyä siitä. Ja mites? Mennäänkö vaikka tonne sillalle päin? Joo. Vähän pyöritään, mä en tiedä mihinkähän mä laittaisin, että no niin, nyt ei tule ihan niin paljon aurinkoa paremmalla puolella, nyt niin tulee parempaa kuvaa. Koirat tykkää leikkiä. Mut joo, niin sitä Minecraftia, et siitä sitten tehdäänkö me se, kun sitä kuitenkin varmaan ihmiset haluaa, että me taas sitäkin pelattais, niin pitää vaan katsoa vähän, että miten näitä kaikkia kerkee. Ja tosiaan se striimi, palatakseni siihen, kun mä taas pompin asioista, pahoittelut, välillä on paha tapa, että mä pompin asioista vähän turhan nopeasti, niin striimiä tulossa, että mä en tiedä, että onko se sitten Seven Days to Die todennäköisesti, ehkä mitä me pelataan. Varmaan pelataan sitten sitä yksin peliä, mikä on meillä YouTubessakin, että me päästään takaisin siihen 19. päivää, että me saadaan sitten ruvettua taas tekemään niitä videoita siitä eteenpäin normaaliin tapaan niin kuin aikaisemmin. Niin. Tässä muuten nyt lasit pois, niin vähän näkee naamaakin. Ei oo, tai siis eipä kohtele sitä olla lasit päässä, kun juttelee jollekin. Tai jotain semmoista. Mut niin, mennään tonne sillalle vielä, jatketaan matkaa. Niin tosiaan semmosia sitten tossa tulossa. Ja tosiaan Twitchin puolella on se, että mä en tiedä, toi YouTuben livet, niitäkin varmaan kyllä tehdään. Mutta pääsääntöisesti varmaan kuitenkin sitten ollaan siellä Twitchin puolella. Varsinkin jos pelataan Seven Days to Die, kun se on vähän tavallaan vanhemmille katsojille suunnattu peli, niin on sitten siellä Twitchin puolella. Mutta joo, siinä on taas vähän tommoista väli. Piikkiä. Nyt mennään tommoselle, mä en tiedä mitenköhän se näkyy, hieno silta tuolla. Mikäs tää muuten on? Onko sulla mitään hajua? Ai tää puisto. Niin tää, mikä tää paikka yleensä? Tai tää silta, onko sillä joku
En mä sillasti. Kun Miffeli tosiaan on ihan paljasjalkalainen riihimäkeläinen. Ja mä oon täällä vasta sen joku 10 vuotta asunut, ei muista, mutta tää puisto oli, mikä tää oli? Joku lasitehtaan puisto vai mikä se on? Niin, joku lasitehtaan puisto. Eli täällä tässä aika lähellä ja täällä on tosi paljon. Tuollahan katsotaan, näkyykö. Mitenpäin mä menisin. Mä en tiedä, näkyykö se videolla, mutta ainakin toi piippu näkyy tuolla. Tuolla. Niin, niin siinä on lasimuseo ja sitten sen takana on taas toi metsästysmuseo, mikä on. Ja siellä metsästysmuseon pihassa, niin siellähän on Pokemon Go:hun liittyen. Niin, niin siellä on 4, niitä on niitä stoppeja vai 5? 5. 4 tai 5 niitä on siinä yhdessä niin ryhmässä tosi lähekkäin. Niin sieltä saa hyvin, sielläkin meidän piti käydä, mutta nyt kun toi akku sitten loppuu, mutta tää tuli extempore, nalallakin asia. Extempore tuli tää videon teko meillä, niin, niin sitten oli mulla puhelin, kun mä en ollut yöksi laittanut lataukseen, niin siitä sitten loppui akku. Niin ei voinut sitten pelata Pokemon Go:ta sen enempää, ja sitten taas jos pelaa tällä Miffelin puhelimella, ja sitten nauhoittelee, niin ne menee vähän miten sattuu ne videot, tai siis ne kauheita säätämistä sitten siinä. Niin ajateltiin, että siirrytään nyt tähän tavallaan V-Login tyyliin tää. En nyt My Dataakään, se nyt on. Me ei olla tarpeeksi suuri kanava vielä semmoseen, että. Mutta ehkä joskus sit tulevaisuudessa saadaan. Ja jos siellä on uusia katsojia, jotka ei vielä tilannut kanavaa ja tykkää, että tämmönen pariskunta pelailee yhdessä erilaisia survival-pelejä, niin painakaa ihmeestä tykkäysnappulaa, mutta pakko ei oo, mutta jos haluaa. Ja meiltä pyritään, että tulee ainakin se 2-3 video per viikko eri peleistä. Ja tosiaan meillä on se vähän erikoisuutena, että me pelataan pariskuntana, kun yleensä kaikki pelaa aina yksi. Niin on sitten vähän enemmän semmoista, että ei ole vaan yksin peliä joko naisella tai miehellä. Ja miehiä nyt on niin paljon, niin ollaan pariskuntana. Kun se on nykyaikaa kuitenkin, että pariskunnatkin pelailee. Mut kokeillaan, mennään tosta. Mä en tiedä miten tulee heiluvana tai muuta nyt kun tää on etukameralla. Niin nyt mä en taas näe, mutta katsotaan, täällä on tämmönen kiva, varsinkin kesällä. Tää tota, kiva kun tossa tohon missä keskellä, niin, niin siihen tota, tulee semmonen suihkulähde. Niin se tosiaan siinä sitten heittelee vettä, niin pitäis mennä tohon. En tiedä miten se näkyy, mutta tossa on tommoset istumapaikat, niin pitäis siihen Miffelikin kanssa tulla piknikillä joskus käymään. Ja nythän siellä näkyykin tuttuja alhaalla. Niin, niin toi on tosiaan, siinä on vettä sitten aina kesällä. Nyt se ymmärrettävästi on jäässä, koska on talvi. Mutta tosiaan tässä on meidän lähellä on tota, niin paljon tämmösiä kivoja paikkoja, missä voi käydä kävelemässä. Ja sit tässä on vielä noita pokestoppejakin tosi hyvin lähellä. Eli tässä on, montas täällä nyt on? Tuolla on kauempana, en tiedä näkyykö, tuolla tien toisella puolella, mistä otettiin sitä ensimmäistä kuvaa. Itse asiassa on muuten tuolla. Ne jossain siellä kuitenkin. Niin, niin siellä on 2 stoppia. Sitten on tuolla leikkikentällä on 1, eli siinä on 3. Sitten tässä on 1, 4. Ja sitten tuolla grillauspaikalla, missä oltiin. Nyt ei näe, kun aurinko ottaa vaste. Mutta siellä on 1, eli onko se 5. Plus sitten ne metsästysmuseon. Elikkä semmonen vähän vajaa 10 on tässä tosi lähellä. Niin niistäkin voidaan sitten ottaa tuossa vaikka se joku toinen päivä, kun tulee taas tämmönen aurinkoinen keli. Niin otetaan sitten niistä video, että saadaan niistä vähän tuota Pokemon Go:takin, vaikka se on jo vähän menneen talven lumia sekin. Mutta onhan se nyt ihan kiva välillä tehdä semmoista videoa. Video tosin sitten siitäkin. Ei jää sitten niitä geokätköhommeleita. Niin, niin niitäkin pitäisi tossa, jos me löydetään näitä talvella, se on vähän huono, kun ne on yleensä piilossa jossain, niin jos on niinku puujuurella tai vastaavaa, niin sinne tulee lunta, niin se on vähän huono sitten. Kyllä jos päästään silleen, että kaikki näkyy, tuleeko Miffeli vähän siihen lähemmäs, mutta mä en näe kyllä. No en mä vitti lasia laittaa, näkyy mitä näkyy. Niin, niin geocachingkin hommaa, niin sitäkin olisi kiva sitten, mutta se menee enemmän tonne kesälle. Se harrastus. Nala lasia, nala, nala, sä nyt tänne. Sano hei. Eikö? Onko sulla asiaa? No niin, nyt näistä vasta innosta. Mä en tiedä vaan, että kun haukkuu, niin se voi ehkä tehdä videoita. Mä en tiedä,
Tuleeko siitä mitään? Pystytkö sitä vaimentaa? Heittää kaikkossa haukkuminen on kova ääni. Ani, riittää! Katsotaan kuuluuko, jos on liian kovalla, niin poistetaan sitten äänet siitä tai poistetaan koko klippi sitten tuolta kohdalta. Mut joo, lähdetään tästä jatkaa vielä kotiin päin. Tuolla... No voi kun on asiaa. Otetaan vielä tuo vähän lähempänä sitä kotia, mistä aloitettiinkin, niin tehdään lopetus sitten sinne. Niin jatketaan vielä tästä, me jatketaan kävelyä ja sitä yleiskuvaa, niin katsotaan vähän. Mitä kaikkea tuot tulee vastaan? Onko siellä jotain keppiä, mitä sille voisi heittää? Heittää. Tosiaan laittakaa sitten kommentteja tonne, että haluatteko te nähdä tämän tapaisia vlogityylisiä videoita, jos me käydään vaikka jossain paikassa. Niin, niin otetaanko me siitä vähän videoa tai tällaisia enemmän niin kuin ulkona, ettei pelkästään pelivideoita. Niin laittakaa ihmeessä kommentteja tonne. Joo, hän Remu kiinnostuu. Niin. Mut joo, täytyy kyllä vieläkin sanoa, että keli on niin kyllä mahtava, että ei ole liian paljon pakkasta, mutta ei sitten liian vähäisenkään, että tulee mukava semmonen terve pieni puna poskelle. Huomaa, että on ulkona ollut liikkumassa. Nää koirakkaan nyt kauheasti jaksa. Näissä pitäisi tehdä video, että nää juoksentelee, mutta ei ne nyt oikein jaksa kauheasti juoksennella. Tää meidän remukoira tässä vasemmalla, niin se on tommonen ajokoira, niin sitä ei ihan niin kauheasti ulkona kiinnosta mikään muu kuin pelkästään hajujen perässä. No niin, nyt ruvetaan tappelemaan kepistä. Saadaan vähän edes jotain. Älkää nyt karkuun lähtekö? Voi voi. Kohta mä saan tässä äijää, nonni. Nala vei. Oho, hui. No niin, nyt aletaan olla sitten loppusuoralla tässä tästä videosta, mitä tuli, että katsotaan kuinka pitkä. Paljon oli materiaalia. Tuolla on joku fasaani taustalla. Remu innostui heti. Tulee pilaamaan meidän videon lopetuksen tässä. Ja nyt tulee Miffeli naamalle toi kamera. Kohtaa. Mut joo, kiitoksia oikein paljon kun katoitte ja katsotaan koska tulee seuraavaksi tällaista, mitä mieltä te ootte tämmöstä vlogivideosta. Nää on kuitenkin ihan mukavia ulkona tehdä näitä videoita. Niin, kiitos oikein paljon kun katsoitte ja nyt pistetään tähän, nyt Miffeli ei vaan ehkä näy. Ootsä? Mutta eli laitetaan näihin sivuihin. Tulee nyt ne lopetusvideot, missä on, eli sieltä tulee jotain videoita sivuille, mistä voi painaa, niin menee seuraaviin. Ja joo, kiitos kun katsoitte. Mun nimi on Mussu ja tässä mun vieressä on Miffeli. Ja tää oli meidän ensimmäinen vlogivideo ja nähdään seuraavan videon parissa. Se on sijasti. Moi! Moikka!